No niin, esitellään teille tämmöistä vain 42 000 kilometriä ajettua poljinta. Eli se 40 pyörii, mutta... Ja sitten nämä puslat tai mitä ne onkaan, niin yrittää tulla tuolta ja tuo tiivistä koko ajan ulos. Ja saattaa tulla niinku 3 polkaisun jälkeen ulos, että ei pyöri. Oho, toiseen suuntaan pyörii. Ja tämmöstä. Muuten hyvä. Täällä nautitaan aamiaista. Banaania ja jotakin. Larikin on herännyt. Onko nälkä? No ei kyllä. Ei varmaan pari viikkoa tarvitse syödä, kun tuli taas paljon niin paljon syöty eilen ja toisessa päivänä. Pari viikkoa vai pari minuuttia? No pari viikkoa. Mitä kaikkea sä oikein söit eilen taas? No ehkä pari pussia sipsiä ja vähän karkkia. Vähän karkkia? Kilo 2? En mä tiedä, kilo 2. Vähän kilo puuroa. Tehdään muuta. Ja se on kaikki muu, mitä sitä tuli syötyä. Mikä kanssa käytiin pari kertaa syömässä päivällä. Ja... Joo, 50 meni kauppaan, että no niin. kaikki, mitä siitä ei jäänyt. Kruunuja vai euroja? Euroja kaikki. Juhani vettää siellä mansikkahilloa suoraan lusikalla. Olisi mennyt siinä vähän puuroakin seassa. Se oli hyvä diili. Melkein valmis ihan se. No joo, oikein. Ja mitä Larja sanoit, että sulla kello ei vielä tunnista olekaan enää herännyt, vai et? No vissiin. Jep. Syke on sama, onko unessa vai hereillä? No se oli siinä kun polki, niin se on sellainen pysähdyt ja katsot, että syke on sen verran, ei jatka polkemista tai syke laskee siinä vaiheessa. Että. Se on sellainen, tai koetti niinku polkea vaikka jotain 150 wattia, niin eipä se paljon enää sitä lähtenytkään. Se oli aika sellaista niinku jalkojen heiluttelua ja koetat polkea vähän kovempaa, niin ei ehkä mitään toivoa. Sitten kokeillaan. Tehdään jotakin tälle polkimelle. Eli pistää tilalle tällainen. Mä sain nämä Karasjoelta hommattua itselle. Ja nää painaa varmaan kiloa. Ja sanon että niin, näitä laakereita kun kokeilee. Niin, ne pyörii paljon huonommin kuin mun. Kun näissä yhtään mitään rasvaa tai öljyä tuolla. Mutta jos tästä lähtee nyt jonnekin kylille vähän pyörittelemään, niin pakko katsoa, nyt on jotakin saada tilalle. Ehkä tällä voisi polkea vielä. En tiedä. Vaihdetaan. Elikkä vasemmalla puolella väärää suuntaan, että tuo kiristys tonne päin normaalisti, mutta nyt ei, niin se on niinku tässä on näin päin. Lähteekö? Uudestaan. Ei saakeli lähde auki. Se täytyy nyt sitten me avata sitä. Mä luulen, että olisi spessoa. Mulla oli se spessun, ostin sen. Seuraava kysymys olisi ollut, että onko sä voittanut lotossa? Ei kun ostin sen. No sanotaan, että voitin muutaman työvuoron silleen. Niin annoin sit kaverille aina, voit kääntää. En muista kenelle annoin. Kukka ei ole ilman. Mulla ei jostain. Ei nyt voi selkää. Se oli joku 30. 400. Turhan arvo. Mikä se tämmönen Cykelvennerna merkkinen pyörä on? Kyllä ihan mun nakketaan se pyörä. Kun näytetty jos on mitä sitten. TPC koko 25 ja ruska. Ruska on vähän hankautunut. Tällä pääsee täysiä.
Vähän sattuu tää mun niinku runkolaukku, se tulee tuolta edestä päin kattaa nyt. Aivan. Ei oo aerodynaaminen. Ei ole, ei. Ai. Tohon pitää kehitellä vielä jotain, mutta sen jälkeen Kyllä. Ja Säästää ainakin puoli wattia. ainakin. Vähän normaalia isompi kebabi-annos ja 1,5 litran juoma, niin 35 € 76 senttiä. Salatienen kunta siinä, niistä on käynyt hirveen satoa kunta siinä. Tai siis, eka mä tietysti Mä en kuulu ollenkaan, mitä? Ilmavessasta puhuttiin. Missä päin? Tuossa maalissa sitten lopussa. Joo, aivan helposti. Kuka nukkui viime vuonna Kiirunassa? Toi Lupaarehan nukkui Ilmavessassa. Ei 10 varrella. Oli vaan lukkoja. Siis mä kävin siinä tauolla ite kanssa siinä samassa aikaisemmin. Niin ois sinne voinut ihan nukkumaan hyvin. Sen tien varressa oli hyviä taukopaikkoja, siellä oli kaikenlaisia koppeja ja muita. Ei 10 varressa. Joo. Mä olin jos koutannut ennen kuin valmiiksi, mutta en mä käynyt yhtään katsomassa, kun ei ollut tarvetta sitten. Koutannut ja merkinnyt ne karttaan tosiaan. Joo. No niin, loistavaa. Tuutko syömään? Jaa, pitäis lähteä kattelemaan sitä leimaa Pitäisikö? ja sitten jotain majapaikkaa. Onks ollut kimppa? On. Siltä näyttää. Joo. Pyörä on paskana, mä tulin Kalmakaltiolla kylellään semmoselle kuraan. Ja Kalmankaltiolla kylällä jossakin kuraaja. Joo, Joo. pikkulätäkkö. Uikasi semmos. No niin. Mikäpä siinä on hyvä käydä kylvissä välillä. Joo, jos ei muuta se pyörää likaiseksi. Joo. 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 Eihän sulla tuu kylmä paikalla. Ei tule. Kyllä ihan. Mahtavaa. Lähdetään Panimolle. Tähän X5 on Joo. uusinta uutta. Kyllä, ei mulla muita niitä ollutkaan. Vaan tuon näkyy tästä. Nyt on polji irti niinku pyörästäkin, eikä pelkästään itsestään. No, hyvä. Laitetaan ottoon. Tämmönen kilon painava polji. Ja ihan saakeli kuivan oloiset nämä laakerit. Niin pistää sinne pari tippaa ketjuöljyä. Tästä. Kunhan katsotaan ensin, että kumman polkimen mä otan. Mä se ei lue tietenkään missään, eli se on tämä just. Polkimet on eri kierteillä eri puolella. Niin tuonne ensin vähän ja sitten vähän tuo kanssa. Pyöri sinne. On niinku herkistetty. Ottakaa yhtä. Tonne. Ja sitten vielä tuonne, kun vapaa lähempää taas. Niin toiseen suuntaan tietenkin nyt. Mä itse asiassa laitan noin aina pelkästään käsikirjoiteen. Joo. Niinhän se kannattaa. Mutta kun tämäkin polji on saattanut olla 42 000 kilsaa, niin se on voinut kiristyä sinne vähän itekin. No nyt on tota hieno polji. On vähän takapaino. Pääsee taas ajamaan vähän huolettomammin. Yleensä vähän koko erua. Otsassa on hieno polji siinä. Otso raukka. Siellä tulee Susanna. Hyvä, hyvä!
Ei oo enää hirveätä matkaa. Ei saada. Ei saada. Ei. Ei enää puuttuu. Miten menee? Nyt menee hyvin. Oli taas vähän heikko hetki tuossa päivällä, mutta Missä kohti? lounaalla mulla tulee aina kaikki ulos. Lounaalla. Joo. Siis niinku, puhutaanko nyt henkisestä vai fyysisestä puolesta? Ihan fyysisestä. Joo. Mutta sit mä sain taas sen jälkeen syötyä, niin nyt on hyvä. Joo. Mahtavaa. Aika mahtavaa. En olisi uskonut, että kerkee vielä päivänvalossa, mutta... Aha. Joo, tuo on hieno paikka, niin... Joo. Mä oon nähnyt kaikki konsolit, kaikki hemppuakin Palosalla, niin Joo. olisi harmi, jos tää jäisi puuttuu. Aha. Niinpä. Ois Joo. mä vaan fiilistelin noin viimeiset Aha. 50 kilometriä teköön myynnin vaan ja oli vaan, että wow. Ei ollut itellä ihan yhtä helppoa, kun oli Eikö? vastatuulia hirviä ihan läpimärkä ja Ei satoja. saa. Siinä missä oli, kun laskettiin Ylängöltä alas tuolla Joo. ennen sitä puolustusvoimien aluetta tai sitä ampuma-aluetta, niin siellä alkoi se satoa sade ja se jatkui Ei saa. maaliin asti. Niinpä tietenkin perusruska. Sillä mä ihmettelin, että voi kuulla näin hyvä keli. Huomiseen lupaa auringonpaiste. Joo. Mutta Ja myötätuulta. Oho. Mutta aamuyö oli aivan järkyttävä. Mulla Mistä? tuli ihan se viime vuoden Norja mieleen. Mistä kohti sä Matkalla olet? Utsjoelle. Joo. Niin aivan järkyttävä vastatuuli, vettä tulee, pilkko pimeätä. Mä sanoin, että ei jumalauta. Onneksi se kesti jonkun tunnin tai 2, sit se meni ohi. No hyvä. Hyvä, että meni ohi. Joo, Utsjoelta oli iskusi näppiä. Joo. Mutta Vähän että. vähän meinas rankasta. Olisi kiva ajaa sun kanssa koko matka maaliin, mutta se taitaa olla vähän kiellettyä. Niin. Kiva, kun tulit moikkaan. Totta hitossa ja Joo, siitäkin Juhani oli kanssa ihan tuossa. varma. Joo, niin oli. vähän Jutilakin piti tulla, mutta ei. Okei. Muita kiireitä. No. Mulla ei, mä en oo kattonut seurantaa, siellä oli ne 4 kaveria Niinku mistä? mun eellä. Joo. Isoniemi oli ainakin yksi, mikä siellä meni. Joo, Ja sit sitten oli, Korpela ja niin oli, joo, Karpala oli. Venäjäinen Koskele. Joo. Mä oon päivällä että menee mun eellä, mutta en oo sen jälkeen kattonut. Sitähän on ainakin iso osa tulee vastaan nyt vaan vielä. Ai, no joo, sen mä ajattelin, että mä varmaan näen ne. Kyllä. Korpela taas painanut koko yö ilman unta. Painan koko yön. Aivan ilman unta. Jos sanoo se, että eikä äiti oo opettanut, että kyllä nukutaan. Yöllä nukutaan, eikä vietä Utsjoella kaatusta, että vasta tulee. Mä olin jo niin ajatellut, että se on joitain satoja metrejä, niin kilometri maks. Sitten kun mä olin tunnin siitä tunkannut ylös menemään, niin sitten oli pakko ruveta katsomaan kartasta. Paljonko vielä? Paljonko siinä on vielä?